Heippa hei, mun Lemari täällä. Ja Plan with me videota taas. Elokuun loppu ja syyskuun alku olisi tarkoitusta tehdä. Ja ensin tuo insertti pois tuolta. Ja tästä on viime viikkoa. Se jäi vähän kesken tuo täyttäminen, koska oltiin lomalla. Ja viikonlopun olin töissä. Tämän videon jälkeen mä sitten vähän sen laitoin sinne lisää. Tässä esittelen kittiä, mitä käytän. Tää on Hello Petit-paperien paperin kitti. Ja tykkäsin todella paljon tästä. Ja tuli niin ihana tosta lopputuloksesta, että oli kyllä kiva. Ensimmäisenä full boxit sinne. Nämä värisävyt on todella ihanat, mustaa ja vaaleanpunasta. Ja tuo minttu sopii tosi hyvin tonne. Laitoin sitten. Tuo tyttö oli oikeastaan se, minkä takia mä tämän hipin tilasin. Eli tuo nutturapäinen tyttö. Se oli niin ihana. Koitin käyttää melkeinpä kaikki nuo, että yksi jäi, ja sitäkin mä olin laittamassa tonne keskiviikolle, kunnes mä tajusin, että hetkonen, siinä olikin se rusettikuva, minkä mä meinasin. Ja sitten this week kohdalle meinasin laittaa, mutta sitten jätin laittamatta. Sitten laitoin nuo työpäivät. Noilla 1/4 lippusilla, tiistai keskiviikko, keskiviikolle sitten tuo rosettikarva ja sitten lauantaille. Ja se meni vinoon ja korjailin sitä sitten. Nuo ei kovin hyvin lähde, mutta jotenkuten kyllä sitten kun ottaa. Weekend banneri sinne. Ja sitten mä halusin sinne jotain muutakin, että se jäi vähän roikkumaan. Niin laitoin lippusen. Sitten koristeeksi. Ja sitten kun mä olin tehnyt tämän, niin mä tajusin, että tuo oli aivan ihana jo itsessään. Ja mä en halunnut paljon laittaa sinne niitä funktionaalisia tarroja, koska tuntuu, että ne pilaa sitten, että tuo on niin tommonen kaunis, niin en halunnut laittaa mitään semmoisia leikkisiä, hauskoja tarroja sinne. Niitä kovin vähän yritin laittaa, ja sitten ne oli semmoisia tyttömäisempiä sitten. Sinne tiistaille. Tiistaille puoliboksia. Kovasti mietin, että mihin kohtaan ne laittaisin. Maanantaille myös. Sitten tuo lippu sinne, kun laitoin kameraa ja filmausta. Mutta en muista, otinko sen videolla vai sitten videon jälkeen pois ja siirsin tuonne ylös. Koska mä halusin tuonne alas vielä vähän lisää tekstiä ja että ne menis semmosessa järjestyksessä, missä haluaa. Sitten ajattelin kokeilla uutta ja laittaa ton washi-teipin lopun tonne pienemmän lappusen tonne sivulle. Ja sinne tuli sitten tuota to-do-listaa ja trackeria. Mä kovin paljon mietin, että mihin kohtaan sen voisi laittaa ja taistelin, että mitä olisi paras. Ja tykkäsin kyllä tuosta lopputuloksesta, mikä siitä tulikin. Tuohon sitten tuo
Seuranta. Trackeri noista häpimeilistä. Ja mä laitoin noihin sydämiin sitten päivämäärät ja sitten tuon yhden sydämen sitten peitin. Ja sitten mä huomasin, että tuolla oli noita ruokabokseja. Niin mä laitoin ne tonne alle, koska mä olin kerennyt laittaa niitä muuten. Niin laitoin sitten, että ne on sieltä alhaalta näkyy. Ja alhaalle sitten viemästä tilaan. Ja laitoin kaikki loputkin samalla lailla sinne alas. Ja vielä sunnuntaille viimeinen. Sitten puolivokseja lisää. Tosi paljon mä käytin tuonne kyttiä ja olin kyllä tyytyväinen, kun sain käytettyä. Sitten mä tuohon lauantaille unohdin laittaa Jennyn syntymäpäiväboksin, mutta mä lisäsin sen sitten videon jälkeen tuonne lauantaille merkiksi. En tiedä, tuunko tulevaisuudessa käyttämään noin paljon niitä fullboxeja, koska tuntuu, että tuosta tuli aika täys sitten, kun mä niitä tein. Mutta toisaalta se ei haittaa. Nyt tuli kivan näköinen, vaikka oli vähän täydempi mitä normaalisti. Kohtaa sitten mä lähdin ehtimään saksia, että mä sain leikattua tuon listan pienemmäksi. Pöydän päässä oli penaali, missä oli sakset. Ja senkin kanssa taistelin hetken aikaa, että sain sen suoraksi. Mutta lopulta se sitten onnistui. Sitten mä katsoin, että siinä oli melkeinpä kaikki laitettuna ja tuolla oli muutama dekotarra. Niin laitoin tuohon ihan funktionaalisena tuon kameran, että kuvaan Plan With Me-videon. Sitten muuten mä laitoin noita sitten koristeeksi tuonne eri puolille. Tää oli kyllä todella ihana. Tykkäsin todella paljon tästä kitistä. Ja väreistä. Värit oli aivan ihania. Ja sitten mä lähdin miettimään, että minkälaisia funktionaalisia tarroja mä laittaisin. Ja lähdin ehtimään. Ja tuolta lopusta muistin ton... Mikäs tuo olis? Shimmer and Sparkle Plans. Laitoin niitä tyttöjä sitten, mitä siellä oli, tommosia. Ja sitten laitoin vielä tonne sitten tommosen siivoava, moppailevan tytön, ja sitäkin sain taistella sinne paremmin. Sitten kahtoin, oliko tuota vaalea et tumma tyttösiä, ja päädyin sieltä yhden sitten sinne laittamaan. Tuolla sitten löytyi toi filmtarra, Sparkly Paper Cone. Ja sitten mä laitoin niitä Pumpkin Paper Cone -tyttöjä. Siinä meni hetki kahtellessa, että minkälaisia niitä samplereita siellä oli. Ja sitten kirjasin
kirjoitin tuolla ilot Maikan sinällä. Sinne happy mail. Työpäivä. Ruotsin kielen kurssi oli tiistaina. Tänään sen merkkasin. Lauantaina myös työpäivä, jonka merkkasin. Ja sitten sinne tehtävälistaa. Ei karkkia jouluun asti. Katsotaan pysyykö. Koitetaan pitää. Sitten laitoin vielä erikseen trackerin sille. No candy. Nuo oli myös sieltä Hello Petit-paperien. Tällainen mintuvärinen ja siihen kirjasin No Candy. Ja sitten tänään maanantaina se ei onnistunut, niin tein se kiivan, mutta muuten onnistui. Yes. Sitten vielä katoin The Coffee Monsters Code. Että olisiko löytyisikö semmoista no candyä. Ja sitten mä laitoin ton, joka itkee varmaan kuukautisien takia. Ja suklaalevy vieressä, mutta mä itten suklaalevyä, etten saa syödä sitä. Mutta semmonen siitä tuli. Kiitos kun katsoit. Ja nähdäänpäs taas ensi viikolla. Ei muuta kuin moikka moi!